Oliko kysymyksiä tähän väliin? Kiitos Maria. Itse asiassa tässä on yksi kysymys, mutta se ei liity ehkä niin kuin nimenomaisesti netissä tapahtuviin hyväksikäyttöihin, eli voidaan ehkä palata siihen sitten. Täytyy sanoa, että kun noissa poliisin tapauksissa, niin poliisit, jotka tutkii nettipetoksia, esimerkiksi näitä rakkauspetoksia, niin joskus toteavat, että nuorethan on niin kuin kuitenkin paremmin informoituja kuin monet meistä aikuisista. Että aikuiset voi olla siinä käsityksessä, että jos jokin firma näyttää hyvältä netissä, niin se on siitä oikeassa maailmassa tai muuta. Ja näinhän se ehkä onkin, ja pitää todella varmistaa, että nämä nuoret ymmärtää, missä maailmassa he ovat. Itselläni oli vähän aikaa sitten työnohjaustilaisuudessa oli tapaus esillä, jossa tämmöinen aikuinen henkilö oli teeskennellyt olevansa lapsi ja hakeutunut lasten semmoiseen foorumiin, mutta onneksi oli sen verran taitamaton, että nuori tyttö, jota poliisi kuuli, sanoi, että no se yritti kyllä puhua sellaisia sanoja, mutta ei kukaan meistä niin kuin näitä sanoja käytettäisi. Että mä ajattelin, että tämä on just tällainen, että kunhan kaikki lapset näkisivät tällaisen läpi. Ja tietysti siihen liittyy just näitä, että jos nyt ennestään tuntematon kaveri pyytää kertomaan, miten rinnat on kasvaneet tai sitten lähettää kuvia, niin että kaikki lapset tietäisivät, että se on sitten sellainen no-go. Haluatko sä vielä jotain kommentoida tähän? Joo, ei, lähtökohtaisesti on ihan samaa mieltä, että juuri näin, että siis parasta painalta ehkä sitä on antaa niille lapsille itselleen sellaisia keinoja, että he pystyvät vastaamaan näihin asioihin ja kokevat itsensä niin kuin vahvoiksi siellä verkossa sanomaan ei. Nyt tässä tuli sellainen kysymys, miten nettiahdistelusta tehdään rikosilmoitus? No lähtökohtaisesti ihan samalla lailla kuin mikä tahansa rikosilmoitus, eli nettiahdistelusta, se nyt ei sellaisenaan tietysti ole rikosnimike, eli pitäisi kuvata hieman tarkemmin tietysti se, mitä on tapahtunut missä ja minkä ikäiselle, koska sillähän nyt tietysti on paljon merkitystä, jos on kyseessä alaikäinen, niin silloin monet eri rikosnimikkeet tulee kyseeseen ja silloin hyvin vahvasti enemmän puututaan niihin asioihin, mutta ihan vähimmän keinon tapoja, jos on asia, ettei itse oikein tiedä, että onko se rikos, niin voi tietysti aina poliisin nettivihjeeseen laittaa tai poliisin nettivinkkiin laittaa viestiä. Jos on jotain epäilyä lapsiin kohdistuvasta seksuaaliväkivallasta, voi laittaa Pelastakaa lasten nettivihjeelle. Sieltäkin ne ohjautuu poliisille käsiteltäväksi, mikäli siinä on pienintäkään epäilyä rikoksesta. Sitten jos on jo pientä hajua ja oma epäily, että tämä olisi rikos, niin voi täyttää tietysti myös, jos ei ole mitään, sanotaan tietyllä tapaa vakavampaa tapahtunut, niin ainahan voi tehdä myös sen verkon kautta sen rikosilmoituksen, mutta tietysti kaikkein paras on, jos saa tehtyä rikos, varsinkin jos on jotain vähänkään fyysisempää tapahtunut tai on tiedossa ja jotain todistusaineistoa, esimerkiksi ruutukaappauksia tai jotain muuta tapahtumasta, niin sitten ihan poliisilaitokselle ja tehdä sieltä rikosilmoituksen. Se ohjautuu joka paikassa nykypäivänä jo. Ainakin jos lapsista on kysymys, niin erikoistuneille poliiseille. Hyvä. Sitten otan nyt viimeisenä tämän yleisen kysymyksen. Sitten pidetään pieni tauko ennen seuraava puhujaa, jotta täällä olevatkin pääsevät hakemaan kahvia. Seuraava kysymys on tällainen, että voiko lasten seksuaalista hyväksikäyttöä yhdistää johonkin tiettyyn uskontokuntaan, tai jossa tapahtuu eniten hyväksikäyttöä. Nyt Riikka Ikonen ehti lähteä, en tiedä, onko tätä kouluterveyskyselyissä kysytty, en tiedä, mutta kansainvälisesti ehkä nyt voisi sanoa, että en usko, että sitä voisi yhdistää mihinkään tiettyyn uskontokuntaan, vaan kyllä hyväksikäyttöä voi tapahtua kaikissa niissä tilanteissa ja yhteisöissä ja paikoissa, joissa aikuisilla on sellainen valta-asema lapsiin, että sitä voidaan väärinkäyttää ja sitä onneksi ei siis tapahdu paljon, mutta tämä kysymys on sikälikin kovin hankala, että kun lasten hyväksikäytön esiintyvyyttä tutkitaan, niin ilmiön määrittely on hyvin erilaista riippuen kontekstissa, eli eri tutkimuksissa vaihtelee aika paljon se, että miten sitä määritellään. Sitä voidaan määritellä kaikkina kokemuksina alle 18-vuotiaana, joilla kun joku on edes sanonut jotain seksuaalista, mikä sitten tietysti kasvattaa sitä hyväksikäytettyjen määrää todella reippaasti, tai sitten voidaan määrittää niitä vaan jonakin hyvin vakavina
tapahtumina ja tekoina. Eli tämä on itse asiassa aika vaikeasti verrattavissa oleva kysymys. Ehkä sellainen hyvin varovainen valistunut arvio olisi se, että mitä enemmän tabuaihe seksuaalisuus on ja mitä vähemmän siitä puhutaan, mitä vähemmän lapset saa siitä puhua tai tietää, niin sen vähemmän hyvin he pystyvät siitä suojautumaan. Että kyllä mä nyt ehkä uskaltaisin sen verran sanoa. Olen täysin samaa mieltä, että lähtökohtaisesti lasten seksuaalista hyväksikäyttöä noin niin kuin poliisin näkökulmasta voi tapahtua ihan missä tahansa, huolimatta iästä, huolimatta sukupuolesta, huolimatta minkäännäköisestä uskontokunnasta tai muusta aatteesta. Mutta nimenomaan se, että riskitekijöitä nostaa hyvin vahvasti se heti, jos salaillaan, pidetään asioita pienen piirin salaisuuksina tai jotkut asiat erityisesti seksuaalisuuteen liittyen on niin tabuja jo lapsesta asti, että niistä ei voi puhua, niin kyllä se nostaa riskiä vahvasti, ainakin näiden asioiden esiin tuomiselle. Tällaiseen valistuneeseen arvioon päätämme ennen taukoa ja me jatkamme tätä ohjelmaa ohjelman mukaisesti kello 14.50, jolloin Pihlasassi jatkaa. Kiitos teille siihen saakka.